Märkää pimperoo mä nuolen, märkää pimperoo mä nuolen. Jos en pimppiä saa, niin mä kuolen. Lällä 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 la. Märkän pimppiin kaksi sormea työnnän. Lällä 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 la. Toinen sormi menee pyllyyn ja toinen pillureikä. Lällä lällä la. Tämä on pimppireikä laulu. Di-di-di-di-di-di-di. Joo, semmonen päivitys tosiaan, niin kissa kusi tähän sohvalle. Tämähän semmonen kangassohva, niin kyllä siinä on niin hirveä haju, se on ilmeisesti useammankin kerran kussut tuohon, niin tuosta piti jo yksi tommonen pitu iso tyyny tästä ottaa helvettiin, niin kyllä se on roskiin tämä sohva männö. Että tämä on muuten niistä tämmönen karvan kerrejä. Tämä, että ne on melkein oltava tämmösiä nahkasohvia, että ei vittu. Nämä kerrejä näistä herrosta niin paljon jo karvo, ettei se muutenkaan järkeä tämmöstä, mutta kissa nyt kusii sen lopullisesti pilaan. Kissa saatana. Se on tuo kissan kusi, niin jos joku on hirveä hajusta, se on tuo kissan kusi. Tuo epelin kusi. Mennä tuohon kioskilla käymään. Kyllähän moni tietää nyt Iisalmessakin, että missä päin minä tiellä asun. Tielläpähän minä asun, mutta mitta tarkkoa siihen tiehän minä en nyt pidellä tule näyttämään, mutta tiellä pään kuitenkin, että tuo on lähikioski ja lähikaappa on sitten Prisma ja näin pois pään. Joo, tuo on tosiaan tommonen pikkukioski. Noita ei hirveesti oo Iisalmessa, tuossa on grilli vielä samassa, niin tuo on semmonen mukava. 9 on joka päivä aaki. Aaki, niin siinä voi semmosia pikkuasiointia tehdä. Siitä saa kuitenkin maetta ja kaikkea tuommoista tarpeellista sitten, jos ei kaapatka auki ole. Kastokkeepa, kun on kesyoraa. Tulepa oraava tänne. Tulepa oraava tänne. Ei vitu oraava saa. Joo, äsken kuului tuommoista epämääräistä rapinata tieltä, niin tiellä on tämmönen pussi tuossa. Pussi on saatana, niin tieltä oli nyt niin tällä kertaa Tanskan dokki, niin vittu aamulla ostin tuoreita sämpylöitä, niin saatana Tanskan dokki tieltä veti niitä 7 kappaletta ihan nuomariin. Kyllä on perkele sikoja koori. On sämpylärosmo. Makkoo pitkin pittuutta. On ne kyllä... On nämä hirveitä sikoja nämä koirat syövät. Puilu niinku tämä pruunokki, niin se on vittu niin paljon kuin sille antaisi. Se vittu vetäis, se varmaan syös vaikka itsensä hengiltä, saatana. Pruunokki, kun se syöpi aina omasta kupista, kun se on ruuat syöty, niin sitten se hyökkii tämän tahvon kupille. Ja tuota, sitten koettaa vielä tällekin. Ja jos tämmösen... Ja Tanskan dokin kupille, jos männöö tuota varastelemaan, niin silloin pitää kyllä jo melko ahne kaveri olla, että tämähän antaa lähöt aina ja tuota... Eihän siinä muu aata. Mutta Bruno on häikkelemätön. Kunnon gangsta. Vittu, on tämä Bruno on kyllä gangsta, ei voi muuta sanoa. Vittu, black gangsta on saatana. Niin. Vitun black gangsta saatana. Tuossa tosiaan mitä on nyt työhommia hakenut. Olen laittanut hakemuksia ja näin, niin sitten on kuitenkin silloin varmo peli nyt pelannut, että marraskuussa alkaa semmonen yksi koulu, niin mistä saat sitten tutkinnon, jos sinne piässä, niin tota minä olen semmoisen niin hakenut, että se on niin se viimeinen olinkorus siellä. Mutta sekään ei ole aina varmuutta, että montako siihen nyt valittiin, onko 12. Ja siinä on ensin esivalinta, sitten on haastattelut, ja sitten se vie vasta piässä, että sekä ei ole niin varma, että sinne vaan mennään. Mutta se on tosiaan semmoinen tutkinto, joka minua kiinnostaa. Ja jossa töitä varmaan riittää. Niin toivottavasti siihen... Toivottavasti nyt joku niistä tärppes. Se on periaatteessa ihan sama mitä tekee, että minäkin työttömyyskorvasta sua, niin aina vaan mistä jos enemmän sopraa, niin heti lähen.
Oliko nyt homma oikeastaan mitä tahtaa, että vaikka Lapin on pasko sen päivän, mutta jos minä sitä enemmän rahaa osaan, niin varmasti menee. Enkä nyt enempää sen enempää sanoa vielä tässä vaan sitä, mikä tutkinto siinä on kyseessä, että sitten jos pääsen, niin sitten kerron. Ja jopa tuolla työmarkkinatuella on niinku tarjoutunut joihinkin paikkoihin töihin, että se on periaatteessa sama kuin se työttömyyskorvaus, mutta siihen saa vielä lisään sitten. Montako euroa siihen saa lisää päivässä, niin silläkin on jopa tarjoutunut töihin joihinkin paikka, mutta niin se vaan tuntuu olevan tässä muassa, että tuntuu olevan kiveen alla ne työt. Että jos miettii, niin kun, että työmarkkinatuella, että en ole saatana pestä töihin, niin kyllä se työtilanne, kyllä se vaikuttaa aika huonolta se, niin kuin se työtilanne. Naurattaa just semmoset, jotka sanoo, että menee töihin, mikset menee töihin, niin jos se vittu niin yksinkertaista olisi, että sinne vaan mäntäisi, niin olisin minä sillä vitun töissä ollut aika ja sitten jo. Mutta kun se ei ihan niin yksinkertaista ole, että minä tuosta vaan kävelen johonkin ja sanon, että minäpä tulin töihin. Kyllä se aika huono se tilanne on. Ja se minua vituuttaa just kun tänne otetaan kaiken maailman pampumajoista ja ottaa karvakäsiä vittu, jotka tullut. Ja kun ei omaa muualla sit kasvaa saatana töitä, niin tänne otetaan sitä ja ottaa vitun karvakäsiä. Niin kuljailemaan ja kaikki rajat pitää saatana laittaa tasan tarkkaan niin kauan kiinni, kun vittu kaikilla suomalaisilla on sitä töitä. Minun tuurillahan minä en pääse siihen vitun saatana tutkintoonkaan sitä suorittamaan, kun todennäköisesti joku vitun taliban. Todennäköisesti joku talibani tullut sitä pampumajasta ja viet sen viimeisen paikan. Saatana. Ja se on hyvä tutkinto siinäkin mielessä, että siinä on niin kuin puolet siitä, niin melkein puolet niin on itse työssä oppimista. Sais olla vittu, ei tarvis missä pitun penkillä istua. Sitten en tiedä, jos ennusta mihinkä pääsen, mihinkä on hakenut, niin alkaa varmaan vituuttamaan niin vituutittua sitä, ei vittu. Alkaa vituuttamaan tos niin paljon, että ei. Ja sehän on sitten ihan, että onko tuossa, se on sitten varmaan, sillä on nyt ihan samaa vaikka, että polttoniloisten tuossa tupakkia päivät ja käy salilla ja näin poispäin, että jos sitä nyt ei mihinkään tässä muassa pääse, niin se on sitten vaan oltava ehkä, että siinä muu aata. Tuossa tosiaan, kun kuvailin nyt tuo parvikekohtaus, kun oli, niin piti sensuroida tuosta puolet tuosta vitun ruuvasta, kun se GoPro kuvaa niin vitun laajasti, niin se olisi tuosta parvikkeelta nyt suoraan näkynyt tuo sijainti, tarkka sijainti, missä sitä asui, niin sehän silloin sillä jos tarkampaa, kun sitä ei tiedä, sitten sillä on kohta joku hippi pyörimässä tulla parvikkeen. Siellä on kohta joku hippi tuossa piholla pyörimässä, jos näyttää tarkan paikan. Niin ei sinällään, suomahan sen joku selville, jos se haluaa, mutta kuitenkaan en videolla ruppe sen tarkemmin sitä näyttämään. Mutta joo, huomenna on tosiaan keihän finaali sitten. Siinä on tuo heittojärjestys. Veseli heittää ensimmäisenä, Jeeko heittää jo kolmantena. Tuo on tuo Jeeko kyllä hirveä heittäjä vittu, kun se heitti karsinassakin se keihäs lähti päin vittua. Laahas, ties miten siellä yläilmossa, niin silti se sinne 84 heittää, niin tuo on semmonen ukko, että se lähtee se keihäs kohille, niin se on pitkällä kyllä silloin. Luultavasti tullaan kyllä kovatasoinen finaali, että siinä on niin paljon niitä, jotka pommittaa sinne 84-5, että bronssi. Luulen, että kultamitalin pitää heittää se 88-89. Bronssinkin pitää heittää varmaan joku 85 vähintään sinne hujakoille. Että ei kyllä helposti ei varmaan kultamitali huomenna irto. Mutta kylläpä se pitkä mäläkki, että jos se kerran lähtee kohille, niin se on pitkällä se keppi, että mutta se on huomenna sitten se ja sitten jännitetään sitä saatana.